Mä oksennan tästä hajusta. Noniin. Mä oksennan. Moikka vaan kaikille. Nyt me ollaan autossa menossa jonnekin. Kohta näette. Nähdään kohta. Nyt ollaan saavuttu perillä ja ollaan Harkimoilla. Meillä on tällainen LS-muuttaja-haaste, eli se kumpi häviää joutuu vetämään sellaisen LS-muuttajan ja meillä on molemmilla yhdet roundit. Tapoista saa plussapisteitä ja se kumpi saa paremman sijoituksen niin voittaa. Onks tää ok? On, kuulostaa hyvältä. Okei, nyt me otetaan KPS ja se kumpi voittaa niin saa valita kumpi aloittaa. KPS. Okei, sä voitit. Miten sä harrastat? Mä harrastan jääkiekkoa. Teetkö paljon häkkejä? No kyllä mitään väleillä. Pari peliä sitten mä tein hattuja. Hyvä. Tänään välillä tulee. Mikä on sun lempi-NR-tiimi? Tampa Bay Lightning. Sun tää lempi joukkuetta. Mulla on niinku varmaan Winnipeg. Sä oikeesti saisit pelata vai onko sulla jotain pelirajoituksia tai tällaista? Ainakin äidin luona ainakin se tulee aina huutaa, jos pitää lopettaa. Sit iskän luona. En mä tiedä. Kyllä tää kai pitäis olla. Ei se yleensä sano mitään. Onks ihan vähän löysä? No ehkä välillä. Oho. Meni vähän tiukalle. Anne. Mä pääsin 85, mutta kun mä sain yhden tapon, niin mä pääsin 84. Mut nyt Dannen vuoro pelata, eli musta on aika varma, että mä häviin, mutta ei se mitään. Ei mitään vain. Mitä sä tykkäät koulusta? Onko se kiva? On koulu. Ihan kiva. Tekeekö koulu hyvää ruokaa? No on koulussa ihan hyvää ruokaa. Tekeekö Jallis hyvää ruokaa? Tekee, Jallis tekee tosi hyvää ruokaa. On hyvä. Onko teidän koulussa hyvää ruokaa? Ei sit Mikä se sun lempi aina? No ehkä Ruotsi. Mä sanon ruotsit. Mä tykkään pelaa Fortnitea, tein sinä. Ja tykkään rommat pelaa Fortnite. Okei, siinä. Noin. Sieltä vittu. Mä hävisin. Danne voitti kokonaisen matsin 7 tapolla. Mulla oli 1. Säälittävä 1. Nyt Danne saa tehdä mulle omat smoothien, niin katsotaan miten se tekee. Nähdään kohta. Hyvä peli. Hyvä peli. No niin, lähdetään duunaan smoothieet. Tervetuloa mun ällökokkinurkkaukseen. Kokista. Sitten laitetaan sokeria. Sitten vähän ketsuppia. Sitten vähän folver. Ja sit saadaan vähän kirpeättä siihen. Laitetaan sitruunaa. Tässä on täysin smoothie. Tää on tän kermavaltuukkaa. Vanhempana. Mä oksennan tästä hajusta. Noniin, kippisekulaus. Miltäs maistuu? No ei niin hyvällä.
Onpas toinen härpy siellä. Niin, mä oksennan tätä. Voittajahan on helppo hymyillä. Häviäjä ei. Kiitos kun katsot videon. Jaliksilla oli tosi kiva, mutta ei mulle enää tässä mitään sanottavaa. Tykkää videosta jos tykkäsit, tilaa kanava. Se olisi. Moikka!